Kapuki Kids! Ja, hopp! Ypperis! Kompis! Laki tarvitsee kävyn heti! Laki, mitä sinä teet? Sinähän olet pehmolelu ja kastut! Näetkö? Takana on kuusi. Minä etsin käpyjä. Auttakaa! Autetaan! Autetaan! Käpyjä ei näy! Kaiva syvemmältä! Kaivan! Voi voi, minun kuuseni jää ilman käpyjä jouluna! Pullukka, olet ihan jäässä! Karl, vie hänet kotiin! Valmistan hänelle käpyjä! Mennään! Vuh! Heistä on niin kivaa kokata yhdessä! Sinä ja minä olemme kokkeja tänään, vuh! Ruokitaan kunnolla kaikki ystävämme! On aika pestä kädet, vuh! Marja, moi! Moi, suklaa, Namu! Mitä sinä oikein valmistat? Tuoksuu vaniljalta. Tästä tulee keksejä. Hau! Hiekasta. Voimmeko tehdä kävyn muotoisia keksejä ja ripustaa ne kuusenoksille? Mitä sanot? Hau! Totta kai voimme! Odota! Odottakaa, hau! Ettehän vielä syöneet suklaata loppuun. Minun pitää värjätä taikina ruskealla värillä. Mitä varten? Sitä varten, että käpyjen pitää olla ruskeita, eikä valkoisia. Suklaa väriaineena. Hehe, hau! Suklaanamu sulattaa suklaan vesihauteessa. Kohta siitä tulee juoksevaa ja me lisäämme sen taikinaan. Hau, älä hukkaa hetkeäkään kuorma-auto. Pura kuorma ja kuljeta minulle jauhoja. Turhaan auto seisoskelee tyhjin käsin. Tässähän suklaanamu ja kuorma-auto jo ovatkin. Hau, tämä on sulatettua suklaata. Vuh! Sekoitetaan. Taikinasta tulee ruskeaa, ihan kuin todelliset kävyt. Wow! Tarvitsemme jauhoja. Tästä eteenpäin minä sekoitan taikinan käsin. Auta minua! Suklaapallo! Lakin joulukuusen ympärillä tulee tuoksumaan suklaalta. Laita se jääkaappiin 30 minuutiksi. Valmista! Laki, onko sinun taas lämmin? Ei! Karl, valmista hänelle sitruunateetä. Oi, anna teetä nopeasti tännemmäksi! Oi, kiitos! Miten kuuseni vilkkuu ilman käpyjä? Joo! Hyppelis hoppelis! Vau! Vain kävyt puuttuu! Älä pelkää, kohta tulee valmista! Tuleeko käpyjen
Onni? Joo. Noin, hau! Kohta kävyt ovat valmiita! Hurraa! Tule apuun! Seuraavaksi piirretään varovasti käpyjen selkään. Au, ja minä teen reikiä. Eri värisille nauhoille. Minä laitan kävyt uuniin. Uuni on valmis. Leikataan nauhat. Totta kai. Kävythän pitää ripustaa kuusen oksille. Minä toin laatikon. Miten kaunis! Katsokaa, miten kauniita kävyistä tuli! Ja tämä tässä on ikään kuin lunta! Wow. Odota! Ensin nauhat! Laki varmasti pitää tällaisista koristeista! Hau! Ja nyt lumi! Muh! Wow. On aika laittaa makeat koristeemme laatikkoon. Leo, Lea, oletteko varmoja, että saatte kaikki kuljetettua ilman apua? Joo, onnistuu. Ja minä autan suklaanamua siivoamaan leipomisen jäljet. Vuh! Minä vien kävyt kuuseemme. Katsokaa! Oho, koristellaan minun kuuseni! Pullukka, haluatko maistaa? Joo, tosi namia. Nyt minun kuuseni on kaikista herkullisin. Nämä ovat kaikista herkullisimmat kävyt kuusta varten. Sinäkin voit leipoa tällaisia. Ja nyt meidän on aika koristella kuusi loppuun. Moikka!